Jumalan rauhaa kaikille ja lyhyesti tämmöinen video aiheesta Israelin kansan paluu. Ja se tuli sydämelle, kun tuossa oli yksi ilta menossa nukkumaan jo ja menin tuohon makuulleen, mutta sitten mä näinkin semmoisen näyn yhtäkkiä. Näin, että meren poikki niin kuin meni tie ja kuivin jaloin siitä pääsi niin kuin yli. Eli siitä tuli sydämelle jakaa sitten sydämeen, että lyhyesti joku video tästä. Ja tuli mieleen Jesajan kirja luku 11. Mä luen tästä Jesajan luvusta 11. Ja tää on tosiaan, mä aloitan vaikka jakaa sitä 10 tuosta noin. Eli Jeesuksen nimessä näin. Sinä päivänä seisoo Iisain juurivesa kansojen viirinä. Kansat etsivät häntä ja hänen asumuksensa on täynnä kunniaa. Sinä päivänä Herra ojentaa kätensä toisen kerran hankkiakseen omakseen kansansa jäännöksen, joka on jäljellä Assurissa. Ja poisvaltio Israelhan vietiin Assurian pakkosiirtolaisiin, etelävaltio vietiin ja Juuda vietiin Babylonia ja Jeremia ennusti, 70 vuotta on siellä ja sitten palaa, mutta siis Juudasta, mutta tässä puhutaan nyt, että Assurista, eli näitä pohjoisvaltio Israel, noin 10 heimoa vietiin sinne ja hekin palavat, niin kuin Raamattu opettaa oman maahansa. Ja tästä tämä puhutaan, että Herra kokoaa tämän kansansa Israelin. Ja se ei ole vielä kokonaisuudessa tapahtunut, niin tästä tämä aihe niin on. Eli sinä päivänä Herra ojentaa kätensä toisen kerran hankkiakseen omakseen kansansa jäännöksen, joka on jäljellä Assurissa ja Egyptissä, Patroksessa, Kuusissa ja Eelamissa, Sinearissa, Hamatissa ja meren saarilla. Hän kohottaa viirin kansoille ja kokoaa Israelin karkotetut, Juudan hajalleen joutuneet hän kerää maan neljältä kulmalta. Silloin katoaa Efraimin kateus ja Juudasta häviävät ahdistajat. Efraim ei kadehdi Juudaa eikä Juuda ahdista Efraimia. Kiitos Jumala. Sitä antaa rinta rinnan, he ryntävät länteen filistealaisten maahan. Yhdessä he ryöstävät idän miehiä. Edom ja Moab joutuvat heidän käsiinsä, ammonilaiset heidän alamaisikseen. Sitä on 15, on mielenkiintoinen. Herra tuhoaa Egyptin meren lahden ja kohottaa vihansa hehkossa kätensä virtaa vastaan. Lyö sen hajalle 7 puroksi niin, että sen yli voi kulkea kengät jalassa. Ja 6 vielä sanoo, silloin on oleva valtatie hänen kansansa, eli Israelin kansan jäännökselle, joka on jäljellä Assurissa, niin kuin, eli samalla tavalla kuin, niin kuin oli Israelia varten silloin, kun se lähti Egyptin maasta. Eli Israel kansa lähti Egyptin maasta pois ja sinne autiomaahan sitten. Niin samalla tavalla tulee käymään, että ja se on jännä, näin tämmöisen näyn, ja tuli heti mieltä Jesaja 11. Mä uskon, että tämmöinen tulee tapahtumaan, profeetan sana tulee tapahtumaan, että tulee tällainen Israelin kansan paluu, ja myös niin kuin kuivin jaloin voi mennä meren poikki. Otetaan vähän lisää tuosta aiheesta Sakarjan kirjasta luku 10, mutta mä luen tuosta kuitenkin sitä ennen vielä Jesaja 12, heti seuraava jae jatkaa näin. Toi oli Jesaja 11, 12, niin sanotaan, sinä päivänä sinä sanot, minä kiitän sinua, Herra, sinä olit minuun vihastunut, mutta vihasi kääntyi pois, ja sinä lohdutit minua. Katso, Jumala on pelastajani, minä olen turvassa, enkä pelkää, sillä Herra on minun väkevyyteni ja ylistyslauluni, hän tuli minulle pelastukseksi. Te saatte iloiten ammentaa vettä pelastukseen, eli Jeshua lähteistä. Sinä päivänä te sanotte, kiittäkää Herraa, huutakaa avuksi hänen nimeään, ilmoittakaa hänen tekonsa kansojen keskuudessa ja julistakaa, että hänen nimensä on korkea. Laulakaa ylistystä Herralle, sillä hän on tehnyt jaloja tekoja, tulkoot ne tunnetuksi kaikessa maassa. Huutakaa ja riemuitkaa Sionin asukkaat, sillä suuri on teidän keskellään Israelin pyhä. Aamen. Eli Israelin kansan paluusta. Mä otan vielä Sakarjan kirja luku 10 tässä näin. Niin tästä voisi pitää pitkänkin puheen Israelin kansan paluusta. On paljon profetioita Hesekielissä, Jeremiassa, Jesajassa. Paljon on pienemmissä profetioissakin on profetioita Israelin kansan paluusta. Mutta mä näin tuommoisen näyn ja mä koen, että pitäisi lyhyet videot tehdä. Mä teen lyhyen videon tähän liittyen Israelin kansan paluuseen. Kuivin jaloin pystyi kulkemaan, siinä näyssä kuivin jaloin pystyi kulkemaan sen tien, mikä oli meren keskelle. Meren keskelle
oli semmoinen tie, joka oli tehty niin, että siinä pystyi keskellä kulkemaan kuivin jaloin. Ja näet, siinä kulki porukkaa. Ja sitten tuli mieleen niin Israelin kansan paluu ja tuli mieleen Jesaja 11. Eli samalla tavalla tulee käymään, niin kuin Raamattu Jumalan sana ennustaa. Jesajan kautta Jumala puhui näin. Mutta tämä Sakarjan kirja luku 10, niin tämä on mielenkiintoista. Mä uskon, että ahdistuksen ja vaikean ajan kautta tosiaan Jumala kokoaa kansansa Israel ja vie takaisin oman maansa. Uskoa, että nälänhätä myös liittyy tähän vahvasti nyt, että myös, niin kuin Jeremias sanotaan, että pohjoisesta maasta ja kaikista niistä maista, joihin Herran karkottanut oman kanssa Israel, niin hän kokoaa heidät ja vie heidät takaisin omaan maahansa. Että Jumala tulee viemään kansansa Israelin, koko Jaakobin pojat, 12 heimoa, takaisin oman maahansa. Tämä tässä välissä vielä myös tämä Jesaja 14, kun se oli tuossa Jesajassa, niin Jesaja 14 sanoo tällä tavalla, että siellä puhutaan kanssa, että Israel palaa omaan maahansa, niin jakeet 1 ja 2, luku 14 Jesajan kirjasta. Herra armahtaa Jaakobia, valitsee vielä Israelin ja asettaa israelaiset heidän omaan maahansa. Muukalaiset liittyvät heihin ja yhdistyvät Jaakobin heimoon. Ja sanotaan, että kansat tuovat heidät heidän omaan maahansa. Israelin heimo saa heidät Herran maassa omikseen, palvelijoiksi ja palvelijattariksi. Näin he vangitsevat vangitsensa ja vallitsevat käskijöitään. Me tiedetään roomalaiskirjasta, kuinka pakanatkin on oksastettu Israeliin. No joo, mutta Sakarjankin luku 10. Ja aletaan ihan jakesta 1, asiayhteyden tähden. Mutta sanotaan näin, että pyytäkää Herralta sadetta kevätsateen aikana. Tämäkin on hyvä kehotus pyytää Herralta sadetta. Tässä niin kuin tämä oli, myös näillä hätään voi oikein rohkaisu kehotus uskoville maanviljelijöille, että pyytäkää Herralta sadetta kevätsateen aikana. Herra tekee ukkospilvet ja antaa teille sadekuorot, antaa kasvit jokaisen pellolle. Mutta kotijumalat puhuvat valhetta, tietäjät näkevät petollisia näkyjä, kertovat joutavia unia ja lohduttavat turhuuksilla. Sen vuoksi kansa harhailee kuin lammaslauma ja kärsii vaivaa, kun ei ole paimenta. Minun vihani syttyy paimenia kohtaan, johtokaurita minä rankaisen. Herra Sebaot pitää huolen laumastaan Juudan heimosta ja tekee siitä majesteetillisen sotaratsun. Siitä on lähtöisin kulmakivi, siitä kiinnityspaallu, siitä sotajousi, siitä tulevat kaikki mahtimiehet. He ovat kuin sankarit, jotka sodassa polkevat katujen lokaa. He taistelevat, sillä Herra on heidän kanssaan. Immanuel, Jumala meidän kanssamme. Häpeään joutuvat hevosilla ratsastajat. Minä teen väkeväksi Juudan heimon ja Joosefin heimon. Minä pelastan. Tässäkin tulee Juuda ja Efra, Juuda ja Joosef. Minä pelastan. Minä annan heidän palata, sillä minä olen armahtanut heidät. Ja he tulevat olemaan niin kuin en olisi heitä hyljennytkään. Sillä minä olen Herra heidän Jumalansa ja minä vastaan heille. Efraim on oleva kuin sankari. Heidän sydämensä iloitsevat kuin viinistä, heidän lapsensakin näkevät sen ja iloitsevat, heidän sydämensä riemuitsee Herrassa. Mahtavaa lupausta. Ja toteutuu. Minä vihellän heille ja kokoan heidät, sillä minä olen heidät lunastanut. Jumala on ostanut heidät vapaaksi, tai Jeesus on ostanut verellään, lunastanut kansan Jumalalle. Heistä tulee yhtä lukuisa kansa kuin he olivat ennen. Vaikka minä sirottelen heidät kansojen sekaan, he muistavat minua kaukaisissa maissa. He ja heidän lapsensa saavat elää ja palata takaisin. Minä tuon heidät takaisin Egyptin maasta ja kokoan heidät Assurista. Minä vien heidät Gileadin maahan ja Libanonille. Eivätkä nekään riitä heille. Kansa kulkee. Tämä on jännä. Tämä oli niin kuin alaviitossa, Jesaja 11 kohtaa. 10, 11, nyt on 11. Kansa kulkee ahdistuksen meren läpi. Ahdistuksen meren läpi. Kansa kulkee ahdistuksen meren läpi, mutta Herra lyö meren aaltoja ja kaikki Niilin syvyydet kuivuvat. Assurin ylpeys painetaan alas ja Egyptin valtikka väistyy pois. Mutta heidät, tarkoittaa Israel ja Juuda, minä teen väkeviksi Herrassa. Hänen nimessään he vaeltavat, sanoo Herra. Tässä lyhyesti sanoma siitä, että Israelin kansan paluu on tulossa ja siitä Jumalan sana Raamattu puhuu ja siitä Jumala puhuu myös profetaalisten sanojen kautta omalle kansalleen.
näkyjen kautta ja sanomien kautta. Mä uskon, että tosiaan vaikeaa tulee vaikean kautta Jumala valmistaa kaiken valmiiksi hänen kanssa Israelin kansan palulle, niin takaisin oman maahansa. Siitä on tullut ajatusta useasti, kun rukoillut ja erilaisin näkyjä on nähnyt Israelin kanssa palusta. Mutta minä uskon, että tosiaan, että nälähätä tulee ja vaikeaa tulee ja Jumala vie kanssa Israelin oman maahansa läpi näiden vaikeiden aikojen. Ja tästä mä koen, että Jumala olisi pian tämmöisen lyhyen puheenvuoron, tämmöisen lyhyen todistuksen ja mitä näin ja sain. Ja jatkossa voi ehkä joskus tulevasti tehdä pitemmän, enemmän raamattua tästä, mutta jos kiinnostaa, voit lukea esimerkiksi Hesen kielestä luvussa 36 ja Hesekiel luvun 37. Siellä puhutaan myös kuolleista luista ja siellä puhutaan siitä tosiaan, että koko Israelin heimo niin kuin tulee eläväksi jälleen ja myös palaa oman maahansa. Jumala siunasi teille kaikille ja Herra armoa ja rauhaa. Moikka. Amen. Kiitos.